Moi moi. Nyt viikonlopun herkulliset vinkit tulee tässä. Näin tehdään nimittäin tämmöistä paahtopaistia. Erittäin hyvää. Tehdään myöskin vähän juureksia. Sille kastike. Tämä vinkki kannattaa ottaa nyt sinne omaan reseptivihkoseen nimittäin. Todella mehukas paisti kyseessä. Niin kuin nähdään, se on erittäin hyvät maut saanut jo pinnassa. Vähän kannattaa pyyhkäistä paperilla tuosta noin suurimmat marinaadit pois siitä. Ja tämän jälkeen otetaan värit tuossa pannulla. Liha on nyt ruskistunut, kaunis paistopinta, ja nyt mä siirrän sen uunivuokaan. Ja nyt on tärkeää se, että matalassa lämmössä kypsennetään. Jos kypsennetään oikein korkeassa lämmössä, niin käy niin, että liha monesti kuivuu, koska se neste tulee hyvin nopeasti sieltä ulos. Eli 125 asteinen uuni, ja kannattaa käyttää nyt paistomittaria. Tällä varmistetaan se, että tulee herkullinen lopputulos, ja mikä tärkeintä, niin mureta ja mehukasta. Ja jos haluaa semmoisen roseen, niin kannattaa jättää se 55 asteeseen. Sitten jos haluat oikein kypsää lihaa, niin siellä 65 asteen nurkilla se alkaa olemaan. Paistoajasta sen verran, että tulee näin tuommoinen tunti, jopa tunti puolitoista, vähän riippuen tuosta lihan sisälämmöstä. Sillä välillä, kun liha kypsyy siellä, niin meillä on aika tehdä uunijuurekset. Mulla on nyt tässä herkullisia oikeastaan raaka-aineita esillä. Meillä on perunaa, porkkanaa, palsternakkaa ja bataattia. Itse asiassa kaikki mun lempiraaka-aineet. Ne on täällä kulhossa ja sitten laitetaan vähän rypsiöljyä ja vähän makuja tänne pintaan. Yrttien lisäämisen jälkeen niin vähän suolaa mukaan sekä sitten musta pippuria. Tämän jälkeen mä laitan ne tuohon uunivuokaan ja sitten kypsennys on 225 asteisessa uunissa noin puoli tuntia. Vähän riippuu tästä palakoosta. Ja nyt kun meillä on paisti tuolla uunissa, niin otetaan se hetki, että paisti on siellä kypsää. Laitetaan se folion alle vähän vetäytymään ja sitten laitetaan vähän lisää hönkää uuniin ja kypsentää nämä herkulliset juurekset siellä uunissa. Oi oi oi, herkullisen näköinen paahtopaiste on nyt siinä juuri oikean kypsysenä. Mä teen vielä nopean kastikkeen, niin tämmönen turkkilainen jogurtti yhdistetään appelsiinin kuoreen, mehuun, vähän suolaa, pippuria mukaan. Tämä on kylmä kastike, mutta sopii aika mukavasti tuommoisen kuuman paahtopaistin ja maukkaiden juuresten kanssa. Nyt tämä vinkki ehdottomasti kokeiluun ja oikein hyvää ja maukasta viikonloppua teille kaikille. Maanantaina homma jatkuu. Moi!